tulee hyvin tuon viimeisen sektorin. Kyllä, erittäin hyvin. Vettel on vetomiehiä, täytyy sanoa, eikä kai se mikään ihme ole, että Ferrarikin kertoo, että silloin jos he joutuvat turvautumaan varakuljettajaan, niin he tulevat kyllä soittamaan Sebastian Vettelin paikan päälle. Oho. Kaksinkertainen maailmanmestari siinä pyöräytti. Niin, ja nythän siinä on sitten kovasti. Täältä se tulee uudestaan, ja tämä on vähän hankala mutka, täytyy myöntää, että sen varmasti myöntää myöskin Fernando Alonso. Ja kovastihan sitä Sebastian Vetteliä ollaan sitten.